Blind Channel sai murskavoiton uuden musiikin kilpailussa ja on nyt Suomen Euroviisu-edustaja, mikä ehdottomasti sopii bändille, joka on aina tähdännyt mahdollisimman korkealle. Blind Channel haluaa olla maailman isoin rockbändi. Moi, mä oon Katri, mä oon yleensä musatoimittaja ja mä teen täällä eri musa-aiheisiin liittyvää sisältöä. Tervetuloa mukaan! Viikoittain otetaan haltuun alan kuumat puheenaiheet ja sen lisäksi perehdytään myös paremmin tiettyihin artisteihin ja bändeihin, ja nyt on Blind Channelin vuoro. Blind Channelin maailman suunnitelmat oli edennyt aika kivasti, mut sit iski korona ja vaikutti kaikkeen. Mut myös inspiroivalla tavalla, koska vaan päivä kaiken perumisen jälkeen syntyi Darksiden eka versio. Silloin kun bändi aloitti vuonna 2013, Blind Channelin lähtökohta oli vähän sellainen altavastaajan asema, ainakin kielen ja musatyylin suhteen. Suomessa musatrendit kertoi, että rap ja suomen kieli olisi juttu, mut Blind Channel teki rockia englanniksi, tosin rap-vivahteilla. Voiko englannin kielelle menestyä? Tämänhetkinen tilanne osoittaa, että oman jutun tekeminen on kannattanut ja Blind Channel on todistanut epäilijöiden osoitukset vääriksi. Monella on saattanut median kautta tulla sellainen kuva, että Blind Channel olisi joku täysin uusi juttu, mutta totuus on täysin toinen. Startataan nyt kuitenkin siitä, että mistä kaikki on lähtenyt liikkeelle siitä tähän päivään, ja hei, kannattaa katsoa ihan loppuun asti, koska siellä odottaa yllätys. Blind Channel tulee Oulusta ja bändi on perustettu vuonna 2013. Ennen Blind Channelissa oli 5 henkeä, mutta nykyään 6. Viime syksynä mukaan tuli yksi Suomen menestyneimmistä DJ-tuottajista eli Alex Matson, joka oli ollut mukana jo Time Bomb-sinkussa ja esimerkiksi live-meiningeissä, mutta sit syksyllä hänet otettiin viralliseksi osaksi bändiä. No vähän jäsenistä. Toinen Blind Channelin laulajista on Joel Hokka. Joel on myös bändin toinen kitaristi. Joel kertoo Blind Channelin YouTube-kanavalla olevassa dokkarisarjassa, että hänellä diagnosoitiin ADHD 7-vuotiaana ja että se salee vaikuttaa myös kaikkeen bänditekemiseen. Joel aloitti soittoharrastuksen siinä 14-vuotiaana ja halusi lukion lopulla perustaa bändin, joka soittaisi niin hyvää musaa, että sillä voisi vallottaa maapallon. Kuulemma tää idea ei heti lähtenyt lentoon, koska kaikki mukaan pyydetyt kieltäytyi. Mut sit lopulta Joonas Porko halusi lähteä testaamaan ja Joonaksen kautta löytyi myös Olli Matela ja Tommi Lalli ja toinen laulaja Niko Moilanen löytyi lopulta kotibileistä. Niko on siis toinen Blind Channelin vokalisti. Niko on kuulemma supertaiteellinen jäbä ja samoin superystävällinen ja fiksu. Nikon kanssa työskentely on kuulemma kivaa ja helppoa ja esimerkiksi Aleksi löysi Nikon kanssa heti helposti yhteyden ja musasta tai mistä tahansa pystyy heti juttelemaan tuntikaupalla. Joonas Porko on liima, joka pitää kaiken kasassa ja myös aikataulussa. Kuulemma Joonas on bändissä sellainen kaikkien kaveri ja bändikavereiden mukaan myös upea kitaristi. Olli Matela soittaa Blind Channelissa bassoa. Ja Joonas ja Olli on muuten aina soittanut samassa bändissä ja ollut lapsuudesta asti ystäviä. Olli on kuulemma se, jonka puoleen käännytään siinä vaiheessa, kun on kyse jostain teknisistä asioista. Tommi Lalli on bändin rumpali ja kuulemma erittäin hauska jävä. Sellainen kaikkien lempijävä. Rumpalina Tommi on myös kone. Ja Tommi kuulemma myös ajaa kaikki bändin keikkareissut. Semmonen nakki. Viime syksynä mukaan tuli Aleksi Kaunisvesi eli Alex Matson. Blind Channelilla ja Aleksilla oli ollut yhteinen biisin kirjoituspäivä, minkä päätteeksi bändi sitten kysyi Aleksia mukaan ja Aleksi vastasi heti, että joo, ilman mitään epäröintiä. Aleksi fiilisteli sitä, miten Blind Channel on niin ahkerasti kovaa duunia painava bändi ja upeita tyyppejä, eli totta kai hän oli innoissaan heti, kun pyydettiin mukaan. Aleksi tunnetaan myös Alex Matsonina eli yhtenä Suomen menestyneimmistä DJ-tuottaja-artisteista. Blind Channelin jäbät on sanojensa mukaan onnekkaita siinä, että heillä on Aleksi, joka on niin pro-tuottaja ja lahjakas muusikko ja upea jäbä, joka myös yllättää heidät joka päivä. Ja Joel on itse asiassa kuvaillut, että ihan kuin Aleksilla olisi tämmönen biisien hyvennin, jolla hän niin kuin viimeistelee touchin. Rakastan termiä hyvennin. Blind Channel on sanonut, että he tuntee toisensa paremmin kuin kukaan muu ja he on nähnyt kaiken. He on nähnyt toisensa vihaisina ja stressaantuneina ja sit myös siellä menestyksen huipulla. Bändin jäsenet on kuin veljiä keskenään. Tosin Joel ja Joonas on kuulemma myös vähän kuin vanha aviopari, eli aina nalkuttamassa toisilleen ja tappelemassa. Mut myös tekemässä kaiken yhdessä. Ja heillä on siis jopa sama syntymäpäivä. Blind Channelissa on 4 biisin kirjoittajaa ja kuulemma sessarit on vähän silleen pyörren myrsky. 4 jävää nyrkkeilykehässä. Blind Channelilla on alusta asti ollut vahva näyttämisen halu ja uho. Bändin vahvuus on jäsenissä, jotka toimii yhtenä rintamana. Kaikilla on sama määränpää, se on puskea juttua täysin eteenpäin. Bändin mielestä on silleen huvittavaa, että heistä on nyt puhuttu silleen uutena bändinä, koska he on kumminkin sen 8 vuotta painanut hommia ilman taustaa.
kaukaa. Heti 2014 Blind Channel osallistui Wacken Metal Battle-kilpailuun ja voitti sen. Sen myötä palkintona he pääsivät esiintyä Saksaa Wacken Open Air -festareille. 2015 Blind Channel voitti Yle X Tage Haltuun -kisan Tavastialla. Se voitto vei Blind Channelin esiintymään sekä provinssiin että myös festareille Budapestiin. Se oli iso juttu Blind Channelin uran etenemisen kannalta. Sen myötä kiinnostusta tuli keikkajärjestäjiltä ja levyyhtiön rankakustannukselta. Blind Channel on sanonut UMK-haasteksissa, että pois pitäisi täältä pienestä Suomesta päästä, ei tila riitä, ja bändi onkin ehtinyt kiertää jo maailmaa. He on esimerkiksi kiertänyt Euroopassa ja lämpännyt kansainvälisiä artisteja, niin kuin Simple Plania, ja myös Suomen ulkopuolella. Tähän mennessä Blind Channel on soittanut yli 10 maassa yli 200 keikkaa. Blind Channel on julkaissut tähän mennessä 3 albumia. Eka levy Revolutions julkaistiin vuonna 2016. 2018 tuli ulos Blood Brothers, ja 2020 julkaistiin 3. albumi Violent Pop. Ja kyseinen termi on muuten se, millä Blind Channel myös kuvailee omaa musatyyliään. Oma genre on myös antanut vapauden tehdä ihan mitä vaan musiikkia. Toisen laulajan Nikon mukaan tän genren sisään menee niin semmonen peruspoppikin kuin raskas death metal. Sit voi vaan todeta, että no hei, tää kaikki kuuluu tähän meidän keksimään väkivaltapoppiin. Viime vuonna Blind Channelilla oli isoja suunnitelmia tulevaisuudesta, mut sit tuli korona. Se kuitenkin itse asiassa kaikessa turhauttavuudessaan myös inspiroi, koska yksi päivä sen jälkeen, kun kaikki peruttiin, syntyi ensimmäinen versio Darksidesta. Viime vuonna bändi sai uuden management-dealin ja uuden jäsenen ja myös niiden myötä lisämotivaatio tehdä musaa ja painaa hommia. Pandemian takia bändi myös siirsi katseet UMK:n suuntaan. He ei kuulemma ikinä aikaisemmin ollut ajatellut koko asiaa, mutta sit se itse asiassa alkoi tuntua täydelliseltä tilaisuudelta esittää ja esitellä Darkside yli miljoonalle ihmiselle. Blind Channel myös mietti, että okei, isossa TV-ohjelmassa esiintyminen on eri juttu kuin peruskeikat, kun pääsee vetää vaan sen yhden biisin ja se pitää sit handlata aivan täysin. Ja hei, aika hyvinhän se meni. Kun tämän vuoden UMK-finalistit julkistettiin, Blind Channel-kilpailun musta lammas herätti saman tien kiinnostusta. Ja sit kun biisi tuli ulos, niin the hype was real. Blind Channel sai todella hyvän vastaanoton ja tosi paljon uusia faneja. Darkside-biisistä tuli Suomen YouTuben ykkönen. Spotifyssa se nousi kärkisijoille. Blind Channelia pidettiin vahvana ennakkosuosikkina. Ja niinhän siinä sit kävi, että Blind Channel voitti uuden musiikin kilpailun ja on Suomen Euroviisu-edustaja vuosimallia 2021. Blind Channelilla on nyt ollut iso haippi Suomessa, eli voiko se olla samanlaista myös Euroopassa ja maailmanlaajuisesti? No, onhan Blind Channelilla jo tosiaan olemassa kansainvälisiä faneja, ja miksei se sama fiilistely ja sama hype voisi tarttua myös Suomen ulkopuolella? No, me voidaan spekuloida tätä asiaa todellisen asiantuntijan kanssa. Hän on täällä tänään, Joel Hakka, hei vain! Kiitos. Miten on, menee? No, hirveä kiire ja tämmönen huippaus päällä kaikesta, mitä tapahtuu, että ei mitään. Katsotaan pysyä mukana tässä vuoristoradassa. Jep. No, te olette ollut silleen niin sanotusti aika paljon esillä eri medioissa, just paljon tehnyt haastatteluja ja muita tässä nyt voiton jälkeen. Niin mä haluan kuitenkin nyt tietää jotain sellaista, mitä kukaan muu ei tiedä. Silleen exclusively vain Yle X:llä nyt kerrottu joku jännittävä juttu. Taas semmonen asia, minkä mä oon halunnut tuoda ilmi jossain kohtaa tosta biisistä, mutta mä en oo jotenkin löytänyt oikeita väylää nyt, mutta nyt on sen aika. Tää se on. Darkside-biisin ensimmäinen demonimi oli Sex and the Suicide. Okei. Okay. Se oli tosi pitkään sen, sillä nimellä. Se meinatti jopa oikeasti niinku tehdä sen nimiseksi biisiksi, että se kertoo niinku, tiedätkö, silleen, kaikista tuollaista elämän varjopuolista. Niin kuin se nytkin päällä se kertoo. Mutta sitten me vähän niinku hiffattiin, että okei, että se on vähän liikaa se nimi, koska siinä on kaksi aika rappia sijoilla. Kyllä, kyllä. Se olisi vaan laulettu se Living the life on the dark side, like sex and the suicide. Ooh, I can hear that. Mä haluaisin vähän kysyä teidän jäsenistä, että kuka teistä jännittää eniten? Mun täytyy sanoa, että minä ja sitten Joonas, koska Joonas on enemmän semmonen, meistä on sanonut, että mulla on niinku piinä ja paniikki. Joo. Silleen, että niinku Joonas on semmonen niinku jotenkin semmonen paniikki, että se menee ihan, että se juoksee ympyrää ennen keikkoa ja se on ihan paineessa kaikesta. Sitten mä oon semmonen vähän piinalampi, että mä saatan niinku muistutella jengiä, että hei, että onko sulla niinku, tiedätkö, joku juttu hallussa ennen keikkaa, onko sulla vaihdet patterit sun mikki ja kaikkea tällaista ihan turhaa. Mm. Että siis mä sanoisin, että me kaksi ollaan kyllä pahimmat niinku hermoilijat tosta porukasta, mutta me ollaan silti tosi kuuleja aina niinku tilanteen tullen. Eli kuulee hermoilijoita. Joo, on niinku tää. Juuri näin. Nice. No, kuka sitten, kuka valittaa eniten? Minä. No, mä haluaisin myös tietää, että kuka teistä voittaisi selviytyjät? Ehkä rumpali Tommi, koska okay. Se on niin kova ajaa autoa ja se on jotenkin silleen niin kuin
tyyppinä semmoinen joka mies. Jotenkin musta tuntuu, että se pystyisi vaikka niinku rakentamaan taloon jostain niinku käsillään, jostain tukeista. Niin hän on teidän niinku designated driver. Joo, se ajaa aina. Se ei anna muiden ajaa, koska hän on sanonut, että tota, jos hänen täytyy kuolla, niin se mieluummin tapahtuu sille, että hän ajaa itse kuin joku muu. Okay. Hirveen rankkaa, mutta siis true story. Sut varmaan aika lailla tällä hetkellä tunnistaa ihmiset silleen täällä Suomessa about kaikkialla ja ylipäänsä on aivan tämmönen uudella tavalla räjähtänyt niin kuin feimi ja hype. Niin miltä se kaikki nyt tuntuu? Jotenkin musta tuntuu, että suomalaiset on onneksi aika semmosia niin kuin kilttejä, iisejä, että ne antaa ihmiset olla rauhassa. Ne kyllä saattaa tuijottaa ja silleen niin kuin tunnistaa, mutta tota silleen muutoin, niin mä oon vaan koettanut pitää pään kylmänä. Että mä en niin kuin jotenkin, mun mielestä olisi turhauttavaa, että alkaisi nyt silleen kelaa, että nyt nousee kusipään tai jotain vastaavaa. Että silleen keskitytään vaan täysin siihen, että mennään Rotterdamiin ja tuhotaan se lava siellä. No, mitä teidän maailman valloitussuunnitelmalle tällä hetkellä kuuluu? Missä vaiheessa tavallaan mennään? Luonnollisesti kun voitimme UMK, niin maailmanvalloitusplani vähän sille otti niinku hissillä kerroksia ylöspäin. Ei tarvinnut keväällä niitä portaita niinku aiemmin, joka tietenkin tuntuu hyvältä, mutta kyllä me tiedostetaan se, että Euroopassa voi käydä ihan mitä vaan. Se voi olla ihan täydellinen niinku jäinen suihku tai sitten se on täydellinen ilotulitus suoraan Marsiin, mutta tota, ei voi tietää, ehkä se on sieltä väliltä jotain. Mutta toki meillä on Eurovision jälkeenkin isot planit, että mitä tulee tapahtumaan. Ja kyllä mä uskallan sen nyt eksklusiivisesti Yle X:lle paljastaa, että ensi vuonna saatte nauttia Blanchinen uudesta nelosalbumista. Yes, kova! Kertokaa meille, mitä mieltä olette Blanchinenista, meistä ja Darkside-biisistä. Ja kiitos! Kiitos!